että CF-motohan on 2023 vuonna Suomen myydyin ATV-mönkiä. Se on Kanansuolevi, morjesta. Taas vähän malleja hei. C-Force lippulaiva, eli C-Force tonninen. Siinä on sitten kaikki. Lokarilevikettä, 27 tuumaiset pyörät alumiinivanteella. Tonninen ja 850 on aina pitkällä rungolla, eli tällä irrotettavalla takapenkillä. Ohjaustehosti löytyy totta kai käsisuojat, vinssivakiona, LED-ajovalot. On sitten meinaa voimaa, on sitkeä laite töihin, harrastuksiin ja lisävarusteita löytyy ihan pirusti. Variaattoria, viritysosia, puskureita, kahvalämpäreitä, bokseja, pohjapanssaria, kaikki löytyy. Siinä on pikkuveli, 850. Tää on Grey Edition malli, eli vähän edukkaampi versio siitä toisesta 850 XC:stä. Tässä on vähän halvempaa iskaria, lukollinen jäykkä perä, miten sitä sanotaan, ei ole tasauspyörästöä takaperässä. Siis erittäin pystyvä laite, jollei se tarvitse olla tonninen, niin todella kyvykäs laite, voimaa piisaa joka käyttöön. Isoa kummia alle ja ei muuta kuin mun perässä mettää. C-Force-malliston halvin peli. 450 C-Force. Erittäin asiallinen peli, edullinen hinta, tingitty vähän, on terästarakkaa, teräsvannetta, ohjaustehostin puuttuu. Saa pitkää ja lyhkästä runkomittaa, vinssivakiona, käsisuojat vakiona. On todella asiallinen laite aloittaa tää harrastus. Ja tässä on nyt nämä puskurit, nämä on lisävarusteet. Semmoset saa kans joka malliin. Katos tätä. Siinä on nyt ihan uudet 850 ja tonninen C-Force. Nämä on tosiaan nyt ihan uudet mallit, ei ole vielä myynnissä. Näistä en osaa kauhean paljon vielä kertoa, kun ei tarkkaan vielä tiedetä millä systeemillä nämä Suomeen tulee, mutta täällä on hirveän kokoista näyttöä, on kahvalämpäriä, nämä on täysin uudistunut, uusi runko, uusi moottori, uusi variaattori. Nämä on makeita laitteita, mutta näistä me kerrotaan varmaan vähän enemmän sitten loppuvuodesta. Tää on hyvä peli tää. 520 C-Force, siinä on lyhyt, tässä on pitkä. Eli parikymmentä senttiä on akselivälissä eroa, pitkässä on sitten tää selkänoja täällä näin ja takamatkustajan jalansijat. Lyhkänen on sitten vähän pienemmällä kääntöympyrällä, ketterämpi peli. Tää on muuten sama kuin C-Force 450, mutta saa punaisena ja oranssina ja löytyy komposiittitarakat, alumiinivanteet ja ohjaustehosti. Mä tykkään itse tästä. Tää on pirun hyvä. Suht edullinen, mutta on tehostimet, ihan hyvin voimaa. Pirun hyvä peli. Tietysti heti videon kärkeen olisi voinut mainita, että CF-motohan on 2023 vuonna Suomen myydyin ATV-mönkiä. Ja Suomen myydyimmässä mönkiämallistossa meillä on myöskin testivoittaja. Se on C-Force 625. Ja tää on niin sanottu jumalkone. Ja miksi se on jumalkone? Edullinen ja pystyvä. Jollei tällä pärjää, niin sitten pitää tulla meikäläisen ajokouluun. 625 on aina tuulilasi vakiona. Sähköinen kaasu, ajotilat, on lyhyt runkomitta, pitkä runkomitta, 25-tuumainen rengas alumiinivanteella. Täällä on vähän pienempää tavarasäilytyslokeroa täällä lokasuojassa ja tää näistä nyt kertoo. Tää on hieno peli. Erittäin ketterä, todella kevyt ohjaus. Vinssivakiona tässäkin. Tää on hieno. Värejä on 2, harmaa ja vihreä, mut hei, nyt me siirrytään koppimönkijöihin. Aloitetaan täältä näin. CF-motomalliston lippulaivatuote U-Force tonni XL. Jollei toi riitä, niin pentiin ja sitten ei riitä kyllä mikään. 6 hengen hytti. Kippilavaa, lämmityslaitteet, on tarakat, on systeemit. Tähän kun laitetaan kunnon eristeet, stereot, telat, niin hei,
Mä otan ainakin yhden. Aivan älytön vehje. Tässä on pätkämalli Nuforce tonninen. Eli jos 3-paikkainen hytti riittää, niin sitten vois päästellä tälläkin. Menee vähän paremmin taskuparkkiin kuin toi XL. 3 hengen hytti, lämmityslaitteet, kippilavat, voimaa on. Vinssivakiona totta kai. Siinä on pikkuveli, Nuforce 600. Se on 2 hengen hytillä, vähän pienempi yksipyttyinen kone. Näissähän on 2-pyttyinen voimanpesä. Lämmityslaitteet, vinssit, kippilavat, näissä on kaikki. Katos Itse en ole niin kippilavamiehiä, niin tää hei. CF-moto Z-Force Tonni Sportti R. Siinä on semmonen laite, että oksa pois. Lukkokehävanteet, isot renkaat, järkyttävän pitkät iskarit. Voimaa ihan pirusti. Tolla ajelee koululaiset kouluun, mutta kyllä muuten lähtee isukitkin Santakuopalle, että on todella makea laite. Siinä on vähän lukittavaa tavaraboksia ja tosiaan litrasella koneella, pitkittäistukivarret. Kaikissa CF-motoissa on napilla 100% lukko, joko edessä tai edessä ja takana. Pääsee meinaa. Sitten koppimönkkäreitten uusinta nyt CF-moto Z-Force 950 Sportti. Tuolla on hytillä ja tässä on sitten ilmahyttiä ja kerrotaanko tästä jotain? Kerro jotain. Tää on nyt ihan mun omaa käsialaa, eli mun oma laite. Se on nyt tehty oikeasti maastoon, ei ole lämpöhyttiä, tuulilasikin on aika matala, kurastuu todella paljon kun tällä ajaa. Tää rengas heittää jonnin verran. Teipattu kone. Tää on nyt koko maailman 3. yliteipattu Gen 2 Z-Force. Ei se mulle riittänyt, niin pistettiin vähän sitten vielä kaikki värit siihen. ITP 15-tuumainen lukkokehävanne, ITP 32-tuumainen kryptidi ja on muuten piikikkäät mutterit, tuuppa kattoo. Ja sisälle pistettiin jotain hauskaa. Mä mietin, että tää on saunassakin ollut hieno tää tähtitaivas, niin pistin sen tähän kanssa. Itse tykkään, en tiedä mitä mieltä te ootte siellä, et pistäkää kommenttia, et maistuisiko tommonen omaan koppimönkiä. Kyllä mä noita voin tehdä. Ja tänne tuli sitten Slicedilta niin laserkaiveretut katkaisijat laserin logoilla ja valojahan tässä on sitten ihan riittävästi, että pitäis nähdä. Eli siinä on laserivalot ympäri, maastoajovalot, lisäkaukovalot, pohjapanssari on totta kai vauhtivarikon variaattorisetit, vinssi on edessä ja takana, kaikki alatukivarret, puskurit, omaa tuotantoa, takavinssiasennussarret, omaa tuotantoa. Tässä on tehty työtunteja, mutta kyllä tämmönen asiakkaallekin voidaan tehdä, totta kai. Ja tässä on sitten vakio kone hytillä. Onko siinä jotain eroa? Siis jos haluaa pyhävaatteilla niin kun lähtee liikenteeseen, niin tää on oikeasti parempi. Tossa täytyy laittaa kurahaalarit aina. Tässä on ihan uutta pikku C-Forcea junnuille, täyssähkö. Erittäin kiukkunen peli ja oon ajanut myös tämmöstä mönkiämiestä vielä hienosti. Sitten vähän perinteisempää, edukkaampaa bensiinipeliä. Tää on ollut jo pitkään nyt myynnissä ja on todella suosittu hyvä laite. Kunnon jousitukset ja on ajettu kilpaa niin kuin näkyy. Nämä on hyviä laitteita niin junnuille lähtee mönkiäharrastukseen mukaan. Siinä oli pääpiirteittäin CF-moto mönkiä mallisto. Juhis saa vielä Juhis Racingin 550 esitellä. No se olisi Juhis täällä morjesta ja mä esittelisin nyt teille videolla aivan upean Z-Force 550 CF-moton Juhis Racing Editionin. Sanotaan heti alkuun, että Z-Force on tämmönen niin kuin hyppy ehkä tänne CF-moton koppimönkijöiden maailmaan. Eli tää on vähän niin kuin se perusvehje. Siinä on neliveto, siinä on 2 tilaa, ohjaustehostimet, tarpeeksi voimaa. Sillä pystyy tekemään perusjutut, esimerkiksi koulussa käymistä ja muut, niin tää on just sellaiseen käyttöön aivan todella passeli vehje.
Me alettiin tuossa viime syksynä vähän miettimään CF-moton maahantuen kanssa, että mitä me voitaisiin nyt keksiä, että me voitaisiin parantaa tätä jo ennestään erittäin hyvää ja monipuolista pakettia. Eli mistä homma lähti liikkeelle, niin mietittiin muutamat semmoista lisävarusteet, mitkä ainakin omasta mielestä on sellaisia, mitä itse asentaisin koppimönkiä. Eli lähdettiin liikkeelle siitä, että lisävalo täytyy olla totta kai, eli tässä Juhis Racing Editionissa on vakiona katolle asennettu lisäpitkä lisävalo, joka on aivan ehdoton, kun täällä Suomessa on tuttuun tapaan aika pimeä ja pitkä ja kylmä talvi. Ovista löytyy aivan mahtavat teipit, totta kai vähän grafiikkaa, CF-moton logoa siihen ja Juhis Racingin logo isolla, niin kuin asiaan kuuluu. Se erottaa tämän vehkeen muista ja sen lisäksi se tekee tästä vielä entistä tyylikkäämmän. Me huomattiin, että tällaisessakin koppimönkissä on hieman rajalliset nämä sisätilat ja kun moni nuori kuitenkin käy tällaisella koulussa, lätkäreeneissä, mitä kaikkea muuta voikaan keksiä, niin päätettiin, että lavalle asennetaan tämmönen upea ja todella käytännöllinen lukittava tavaralaatikko. Niin tänne saa sitten just esimerkiksi koulureput, pesäpallovermeet, koripallot, lätkäkamat, kaiken näköistä. Ja sitten sisustaltaan, niin tännehän mahtuu totta kai kuskin lisäksi hyvä kaveri messiin. Täällä on lämmityslaite, sitten on totta kai tää lämpökoppi tässä ympärillä, on tuulilasin pesuria sekä pyyhkiää. Sen lisäksi kaupan päälle parasta on se, että tulee 2 kappaletta Juhis Racingin pipoja ja 50 kappaletta näitä on tehty numeroitu erä. Tää on harmillisesti vaan just esittelymalli, niin tähän ei ole keretty vielä liimaamaan sitä plakaatia, mutta käytännössä jokaiseen tulee se laatta, mistä selviää, että monesko se on sitten sitä rajatusta 50 kappaleen erästä. Tämmönen on sisustaltaan tämmönen Z-Force 550. CF-moto tosiaan markkinajohtaja ATV-mönkkäreissä, Euroopan ostetuin mönkiämerkki. Pitkät on takuut ja pitkät on historiat ja mä tykkään näistä. cfmoto.fi löytyy lisätietoa. Palataan asiaan.